Moro! Mä oon Tere ja tässä tulee muutama erittäin painava sananen Marinin hallituksen sote ja siitä, kuinka paljon sen loppulasku oikeasti tulee olemaan. Mä voin kertoa, että se on aika paljon enemmän kuin se, mitä hallitus on tällä hetkellä meille puhunut ja luvannut. Mulla on tässä neljä osiota. ICT, maakuntavero, palkkaharmonisointi ja muut asiat. Ruvetanpa runnomaan. No ensimmäinen on ICT-hankkeet. Pelkästään täällä mun alueella eli Länsi-Uudellamaalla on 36 potilastietojärjestelmää, yli 100 hallintojärjestelmää, 6500 työpistettä ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja nämä pitäisi jotenkin saada integroitua keskenään ja toimimaan keskenään. sitä varten nämä alueet on pyytänyt ää, sosiaali- ja terveysministeriöltä rahaa. Ja, ää, käytännössä alueet on pyytänyt 924 miljoonaa euroa ja hallitus kaikessa viisaudessa on myöntänyt 200 miljoonaa euroa. Ja kun mä aloitin kunnan tai kaupunginvaltuutettuna täällä Espossa viime syksynä, niin ensimmäisiä asioita, mitä meille koulutettiin, oli nämä sote-järjestelmähankkeiden aikataulut ja se, miten nämä tulee etenemään. Ja jo silloin virkamiehistä valitti, että heillä on käytännössä 13 kuukautta aikaa suorittaa hankinta, johon normaalisti menisi kaksi vuotta tai yli. Ja heillä on rahaa siihen noin viidenne siitä, mitä he on pyytänyt. Niin te voitte jokainen miettiä tykönänne, että miten tässä tulee käymään. Saadaanko tämmöiset valtavat järjestelmäintegraatiot tehtyä ää, näin lyhyessä ajassa ja täysin vajalla resursseilla. Vastaus on tietysti, että ei missään nimessä saada. Ja, ja varmasti ongelmia tulee tuomaan vielä lisäksi se, että et, tota, hallitus ideologisessa sokeudessaan vastustaa kaikkia yksityisten sotepalvelutuottajien digijärjestelmiä. Hallitus siis haluaa kiurun suulla, että kaikki nämä järjestelmät rakennetaan julkisesti uudestaan, vaikka meillä on toimivia järjestelmiä yksityisellä puolella. Eli käytännössä kaikki se etu, mitä me voitaisiin saada valmiista yksityisen puolen järjestelmistä, niin heitetään haaskin. Ja laitetaan lisää rahaa äh, siihen, että me rakennetaan uudet järjestelmät. Ja jokainen tietää, että kuinka hemmetin hienosti esimerkiksi tämä apotteen -hankke, hankkeen äh, systeemit meni, kun käytännössä hankintaa meni 10 vuotta ja budjettikasvo, äh, oliko se noin puolesta miljardista eurosta noin 800 miljoonaa euroa. Niin te voitte kuvitella, kuvitella, miten tällä jo valmiiksi aliresurssoidussa tilanteessa äh, tulee käymään. Ja länsi-uudenmaan hyvinvointialue onkin tästä syystä pyytänyt lisärahoitusta valtiolta ja me oikeastaan me tiedettiin jo viime syksynä, mä ihmettelen, että miksi virkamiehistö on ollut näin, näin tota, säyseetön asian kanssa, mutta jo viime syksynä on tiedetty, että missään tapauksessa potilastietojärjestelmät ei tule olemaan vuoden 2023 alussa valmiita ja toimintakuntoisia. Se on ihan takuvarma asia. Mä väitän, että jos ne on 2025 kunnossa, niin on hyvä. Ja, ja mistä tämä johtuu, että tää, äh, täytyy tällä tavalla lykätä tätä aikataulua, on tietysti se, että no meillä ei ole aikaa eikä meillä ole rahaa, mutta kyse on myös ää, potilaiden yksityisyyden tietoturvasta ja potilasturvallisuudesta. Me ei voida ottaa käyttöön potilastietojärjestelmiä tai tämmöisiä integroituja järjestelmiä, jos ne ei toimi kunnolla. Me ei voida lähettää potilaille, me ei voida ottaa käyttöön järjestelmää, joka lähettää vääriä reseptejä väärille potilaille, vääriä lähetteitä väärille potilaille, paljastaa vääriä henkilötietoja väärille ihmisille ja niin edespäin ja niin edespäin. Kyse on ihmishengistä, ei yhtään sen enemmästä eikä vähemmästä. Ja, ja mä väitän, että Länsi-Uusimaa ei näistä 21 alueesta tule olemaan ainoa, jossa jossa tuota, tämä aikataulu ja rahoitus tällä hetkellä kusee. Käytännössä ä, hallitus on ajanut ä, alueet siihen tilanteeseen, ja siis tällä viikolla ä, eräs virkamiestan erässä koulutuksessa mulle kertoi tai, tai meille koulutettaville kerto. esimerkiksi Länsi-Uusimaa tulee aloittamaan toimintansa kassakriisissä. Näin hienosti menee ä, rahahallinnan kanssa, kun valta annetaan vasemmistolle. Uudet alueet siis aloittaa toimintansa kassavajeesta, kassakriisistä, ja voi olla, että, että, jos ei saada rahaa, niin kuin Marinilta esimerkiksi ja Marinin hallitukselta on pyydetty lisää rahaa, he sanoivat, että no rahat kyllä järjestyy, mutta kuka ei kerro, että mistä ne järjestyy. Että tässä ollaan, ei kauhean äh, hyvältä näytä. No, nämä äh, tietojärjestelmät siis on pakko ottaa joka tapauksessa jollain tavalla käyttöön, mutta se, että millä aikataululla ne tulee ja mikä loppulasku on, niin sitä ei kukaan tiedä. Toisaalta eipä tiedä kukaan loppulaskua myöskään maakuntaverolle, mikä on tämä toinen aihe. Ää, tällä hetkellä ää, hallituspuolueiden puheenjohtajat juoksevat aluevaalitenteessä kertomassa ää, yleisölle ja äänestäjille, että ei he kannata maakuntaveroa ja ei sitä maakuntaveroa tuu ja, ja näin päin pois. Mutta tosiasia on se, että maakuntaveron valmistelu on aloitettu valtiovarainministeriössä vuoden 2021 kesällä. Ja hallitus on ihan itse tiedottanut vuonna 2020, että he aikoo tämän maakuntaveron saattaa, saattaa voimaan viimeistään 2026 mennessä. Eli kaikki puheet siitä, että esimerkiksi SDP ei kannattaisi maakuntaveroa tai hallitus hallituspuolueet ei kannattaisi maakuntaveroa, on ihan tätä roskaa ja käytännössä äänestäjille suunnattua silmän, silmän Loppu viimein kyse on siitä, että vasemmistopuolueiden vaalirahoittajat ammattiyhdistysliikkeessä keksi aikonaan, että tämä maakuntavero tarvitaan, ja näinpä se on ujuttautunut esimerkiksi SDPn ohjelmiin, vasemmistoliiton ohjelmiin ja niin edespäin ja niin edespäin. Koska kun vaalirahoittajat ammattiyhdistysliikkeessä käskee, niin vasemmistopuolueet silloin hyppää. Ja äh, esimerkiksi pääministeri Marin on nyt sanonut, että no SDP sitten mahdollisesti voisi tukea semmoista mallia, missä tai maakuntaveroa, mikä ei nosta kokonaisveroastetta. Mutta ollaan nyt rehellisiä. Kun meillä on tällä hetkellä kuntapoliitikot ja valtakunnan poliitikot eduskunnassa, ja niiden molempien käsi on veronmaksajien taskussa, niin mitä te luulette, että tapahtuu, kun sinne työnnetään vielä kolmas käsi tuolta aluehallinnosta ja maakuntavaltuustoista? on ihan taku varmaa, että jokainen, jokaisen tai kolmen tason poliitikko ajattelee, että just nämä meidän ylläpitämät palvelut on niin tärkeitä, että niihin voidaan ottaa veronmaksajilta pikkusen enemmän rahaa. Ja kun meillä on kolme niin erillistä toisistaan riippumatonta verotuksen tasoa, niin ihan takuu varmasti jokaisella ää, on niin kova veronnostopaine ja loppuviimein ne kokonaiskustannukset ja kokonaisveroaste tulee tietysti nousemaan. Eikä ää, vähiten siitä syystä, että et, niin kolmas teema on palkkaharmonisoinnin takia. Palkkaharmonisointi siis tarkoittaa sitä, että nyt kun kuntien työntekijät siirtyvät aluehallintoja alle, niin lain mukaan nämä palkat on harmonisoitava. Eli, eli, yhden kunnan työntekijälle ei voi maksaa vähempää kuin toisen kunnan työntekijälle nyt kun he ovat saman hallinnon alla. Ja tuota, tämä vaalihuutokauppahan onkin ollut kovaa. On huudettu tuhannen euron palkankorotusta muistaakseni demareista. Vihreitten Iiris Suomella väläytti jo budjettikehysten Tuota, kyseenalaistamista ja niistä luopumista näiden palkankorotusten takia ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja tällä hetkellä hallitus kaikessa viisaudessa on laskenut, että se on noin 120-430 miljoonaa euroa, joka, jonka tämä palkkaharmonisointi heidän näkemyksessään mukaan tois, Mutta esimerkiksi JHL, eli työntekijäjärjestö, kunta, työnantajat ja muut, kaikki tietää, että 434 miljoonaa euroa ei tule tähän riittämään, erityisesti jos tehdään niin kuin vasemmistopuolueet on on ehdottanut että ne palkat harmonisoidaan niin sanotusti maksimi. Eli kun yhdessä kunnassa hoitajan palkka on tämä ja toisessa kunnassa hoitajan palkka on tämä, niin vasemmista ajatus on tietysti se, että kaikki palkat nostetaan sinne ylärajalle. Ja esimerkiksi kunnista ja JHL on esitetty, että, että, se, että, se, voisi olla vaikka puolen väliin, koska kaikki tietää, että jos nämä palkat nostetaan aivan ylärajalle ja maksimi, niin meiltä loppuu rahat kerta kaikkiaan kesken. Meillä on koko ajan kestävyysvaihe pahenee ja tämä hallitus on pahentanut sitä omilla to, entisestä. Jos nyt tehdään palkkaharmonisointi sinne maksimiin, niin tilanne tulee ä, entistä pahemmaksi. Ja jossain vaiheessa me ajaudutaan semmoisen talouskriisiin, että niitä, niitä tullaan joka tapauksessa niitä julkisen sektorin palkkoja leikkaamaan. Eli nyt ei kannata myöskään ä, sote henkilöstö olla aivan liian ahnetta, koska se, se hinta voi olla niin kovaa maksettavaksi, että kukaan meistä ei, ei sitä halua maksaa. No mut palkat oli kolmas teema. Ja sitten on vielä kaikki nämä muut asiat, mitkä nostaa kustannuksia. Marinin hallitus on esimerkiksi edistänyt hoitotakuulakia, eli seitsemässä päivässä pitäisi päästä hoitoon, ja tämä on ihan sama laulu kuin tuon vanhuspalveluiden hoitajamitoituksen kanssa. Ei ole hoitajia, ei ole rahaa, ja esimerkiksi valtion taloudellinen tutkimuskeskus on lytännyt tämän hankkeen aivan täydellisesti. Kaikki meistä tietää, että nämä asiat ei ratke sillä, että säädetään vain lakiin, että asiat on hyvin tai että asiat toimii hyvin. Mä sanoin jo vuonna 2020 tästä hoitajamitoituksesta, että tämä tulee johtaa valtavaan tehottomuuteen, eikä varmasti toimi sillä tavalla kuin hallitus kaikessa viisaudessaan on, on tuota, ja kuinka sitten kävikään. Ö, hoitajat on tietysti pettyneitä, kun asiat ei muuttunutkaan tämän, tän hoitajamitoituksen ö, myötä ja just niin kuin mä ennustin, joo, tämä johti tehottomuuteen. Eli käytännössä sadat vanhukset jäi ilman hoivapaikkaa sen takia, että et, et, tämän hoitajamitoituksen takia toisaalla ylihoidetaan ja toisaalle ei riitä sitten resursseja. Et tähän on niinku tultu. Mä, mä, en ymmärrä, että kun on aivan täysin loogisia asioita. Tämä on niinku löys vasaralla ittiä päähän. Nää tietävät, että varmasti sattuu. Mutta hallitus sähtää lain, että eipä satu, kun lyö itteensä vasaralla päähän. Ja sitten kun lyö vasaralla päähän, niin ihmetellään, että miksi sattuu niin kauheasti. No vielä yksi nuossi on se, että hallitus ideologisessa yritysvihassaan äh, haluaa, että, et esimerkiksi jo tehdyt ulkoistukset äh, sotepalveluissa niin perutaan, ja esimerkiksi Länsipohjan sairaalayhteispäivystyskemissä, niin he, näille on annettu, ja sairaala sairaalayhteispäivystykselle, näillä on annettu lisää aikaa, mutta ne halutaan, että ne pitkällä aikavälillä välillä puretaan, ja, ja ongelma tässä on se, tässä niin yksityisen sektorin ulostyöntämisessä, että joka tapauksessa THLnkin tutkimuksen mukaan, tämä on 2018 tehty tämä tutkimus, niin yksityinen ä, so, sosiaali- ja terveyspalvelut käytännössä peittoa laadussa ä, julkisen puolen melkein millä tahansa mittarilla. Ne on halvempia, ne on laadukkaampia. Ja, ja on, on täysin pöyristyttävää, että hallitus on esittänyt tämmöistä, että nämä tota, yksityiset palvelut pitäisi jotenkin jotenkin tuota, työntää tältä sote ulos. Mutta tämä tulee entisestään nostamaan äh, tuota kustannuksia, koska äh, kilpailun määrä tuolla sote-markkinalla vähenee. Kun vähennetään markkinataloutta, niin lasku kasvaa ja laatu heikkenee. Se on ihan selvä asia. Ja mitä, mikä se lopulta se lasku sitten tulee olemaan, sitäpä ei tiedä vielä kukaan. Äh, hallituksen omien äh, projektioiden mukaan, jos tehdään tehdään tota, kaikilla muutoskustannuksilla tämä sote niin tämä on vuonna 2030 kumulatiiviset kustannukset on kasvanut yli kolmeen miljardiin euroon, eli kun puhuttiin siitä, että miten sote-uudistus säästöjä, niin eipä tuo. Mutta tämähän on hyvin optimistinen näkemys. Loppuun pelein erilaiset asiantuntijat on tätä, tota, tota perkailu, ja esimerkiksi Finnish Consulting Groupista on laskeskeltu, että saattaisi olla noin 6,4 miljardia euroa, seuraavan 10 tai 8 vuoden aikana tämä, tämä, tämä tuota, kumulatiivinen vaikutus. Mutta mä epäilen, että tämäkään ei riitä. Mä luulen, että nämä ICT-hankkeiden äh, kanssa säätämistä kaikki muut tulee maksaa niin hemmetin paljon, että, että 6,4 miljardia ei missään tapauksessa tule riittää. Ja tässä ollaan, mä voin tietenkin heittää näitä lukuja, se on hirveän helppoa, mutta fakta on ainakin se, että, että tämä projekti ei todennäköisesti tule, tule, tule tuota, pitämään kutiinsa. Et semmottis, tässä ollaan, eikä muuta voida. Tietenkin huonostakin uh, uudistuksesta voidaan mahdollisesti saada vähän parempi kuin siellä on oikeat ihmiset päättämässä. Siksi mä tietenkin kannustan teitä, että kertositta minusta länsi maalla numerolla 195 omille ystäville ja tuttaville, mutta myös hyvistä muista oikeistolaisista ehdokkaista muilla äh, tuota, hyvinvointialueilla. Ja koitetaan tehdä näistä vaaleista nyt semmoset että päästään ainakin pelastamaan se, mitä pelastettavissa on. Mutta mut, halusin tuoda nämä asiat vaan esille jo ihan vaan senkin takia, että ne jää historian kirjoihin ja me päästään muutaman vuoden päästä sitten sitten että kuinka oikeassa Tere oli vai oliko Tere oikeassa ollenkaan. Mutta toistaiseksi mun track record näiden ennustusten tekemisessä on ollut jokseenkin vahva. Mutta sen pidemmittä puheitta toivotaan, että saadaan nyt hyvät aluevaltuustot ja siihen näin tietenkin voit vaikuttaa äänestämällä, että ei muuta kuin kipsin kapsin sunnuntaina sitten vaaliuurnille. Mutta me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.